Tää on meidän ensimmäinen video. Tämä on tarina vuodesta, joka muutti kaiken. Se on viimeisen vuoden aikana niin paljon asioita. Me ollaan siis vuosi asuttu yhdessä ja tunnettu nyt sit 3 vuotta vai? Niin vähän. Ja niin ajateltiin, että koska ei näytä vauhti tästä hidastuvan, vaan kaikenlaista seikkailua ja touhua on tällekin vuodelle luvassa, niin kuvataan tää vuosi YouTubeen, niin on kiva sitten kiikkustuolissa tätä mummona katella. Vai mitä? Niin sitten ensi vuonna. Onko ensi vuonna jo kiikkustuolissa? Kyllä. Eikä olla. Mut joo. Wow! Oho, kastu. Nyt kyllä kastu. Tää suo oli hyvä idea. Mulla on saa. Vähän on matkaa autolle. No ihan vähän joo. No, kyllä se sitten kuivaa. Näin on. Meidän tarinahan alkoi ystävyydestä. Mulla oli menossa sellainen vuodessa ultrajuoksijaksi projekti, josta me tein niinku Instagramiin ja sitten Sampo, koska on ultrajuoksija, niin vastasi johonkin mun storyin. Sampo opetti mulle kaiken ultrajuoksusta ja siihen valmistautumisesta. Ja käytiin muutamassa tapahtumassakin yhdessä. Sittenhän me lähdettiin Italian Alpeille treenailemaan viikoksi ja siitä alkoi sitten suunnitelmat pikkusen muuttumaan. Mie en nimittäin ollut ikinä käynyt Alpeilla ja mie tyhjensin koko seuraavan vuoden kalenterin sitä varten, että mie halusin vaan sinne takas, koska mie täysin rakastuin Alppeihin ja Sampoon. Siinä meni about puoli vuotta, niin tuotiin Jonnan muuttokuorma tänne päin ja sen jälkeen onkin sitten tehty ihan kaikki yhdessä. Nyt on lennot varattu. Slovenian reissu lähenee. Lennot Ljubljanaan ja takaisin. Tulee olemaan meikäläisen elämän suuri seikkailu. Joten parempi täällä nyt ruveta reppuselässä könnymään metässä. Itse kullekin ollaan aika iso seikkailu. Ja siis miksi me myös päädyttiin tuohon Juliana Trailiin? No mä kattelin ensin Alpe Atria Trailia, mutta se on vähän pitkä meidän yhteiseksi ensimmäiseksi reissuksi. Ai vähän pitkä. Se on 750 kilsaa. No, se on vähän pitkä. Mennään sinne sitten, kun on aikaa ja reenailtu tämmöisiä pidempiä vaelluksia enempi. Tuo 270 kilsaa on pisin matka, mitä me on ikinä kävellyt. Ja Julian Trail on siis sen mittainen, 270 kilometriä. Mutta suunnittelua tämä vaatii ja paljon valmistautumista. Joo, kun me päätettiin, että ei oteta telttaa mukaan. Meillä vaan tarvitaan 13 majoituspaikkaa. About 13, se on 16 etappiin jaettu se Julian Trail, mutta me tehdään se, vähän yhdistetään etappeja. Sitten tarvitaan, no lennot on varattu. Mitä muuta me tarvitaan? No siis pitää miettiä kaikkea, että mitä varusteita myös sinne tarvitaan ja mistä on kaikki ruokapaikat, juomapaikat, missä saa vettä ja siis ihan hirveästi kaikkea. Ja tosi tarkkaan pitää katsoa sitä reittiä muutenkin. Että Joo, koska siis siinähän voi käydä niin, että sieltä varaat majoituksen, joka on jossain halpa ja sitten siitä reitiltä onkin ihan hirveä matka sinne, että kyllä tämä niin vähän vaatii suunnittelua. joo, kun Bookingissa näytti, että joku on tässä majoitus, kun me tullaan tähän näin, mutta se ei tajunnutkaan sitä, että siinä on 2 tonnin vuori välissä ja Linnuntietä matka oli 4 kilometriä. Saa olla tosi tarkkana kyllä, kun katselee näitä. Mutta en voi malta odottaa, että päästään tätä niin kuin konkretisoimaan. Kyllä, toukokuussa lähdetään, se on nyt varma jo. Kyllä. Näin talvella on hyvä muistaa se, että pitää vähän reenailla myös sitä kevättä varten. Se on helppoa reenailla täällä ympäri metsiä, soita, kulkee eläinten jälkien perässä. Kuitenkin pitää muistaa se, että 270 kilometriä on pitkä matka ja hartiat pitäisi kestää koko sen ajan sitä repun painoa, missä on koko elämä mukana. Me ollaan lähdössä Sauvo kävelemään ja minulla on tossa vaihteeksi ihan ikuinen ongelma, että mitä pistän päälleni? Sampo! Vaatteet! Mitä vaatetta me pistän? Meillä on tuon vielä ton juomaliivin. Minä pistin tonne taakse 1,5 litraa vettä, niin voi totutella vähän painoon selässä. Pitäisi vielä päättää jossain välissä, että millä repuilla me sinne mennään. Että ottaako semmoisen juoksurepun vai ihan sellaisen jonkun päivärepun. Mutta nyt lähdetään sauvakävelleen tonne pimeeseen tunniksi pariksi. Me ollaan täällä
Reippana lauantai-aamuna ja aamulenkkilöimässä ja Puolilta päivin. no, ei oo puolilta päin. Kello on ehkä 10. Me on nyt tultu siihen tulokseen, että meidän on parempi kävellä yhdessä, eikä juosta. Jonnalla on niin paljon parempi kunto kuin mulla, niin mä en pysy sen perässä. Sitten se juttelee mun kanssa. Jep. Eli Sampolla on parempi kunto ja en pysty puhumaan silloin, kun me yhdessä juostaan. Koska minulla on kuitenkin treeni takana, mutta se muutama vuosi versus. Jo pikkusen parempi kunto Sampolla. Ottaa kävellä. Olemme jo sitä varten mennyt treenataankin. Jaksetaan kävellä. Mutta otetaan jalat tähän. Vaikka toi ultrajuoksukin nyt aika pitkälti jo sitä kävelyä on ollut, varsinkin tuolla vuorilla. Niin Mutta tätä näin. Joka päivä. Oli semmoinen puhe, että jos sais 15 tuntia kävelyä viikkoon, se olisi ihan hyvä. Sais kyllä jo ihan hyvät pohjat. Kilometreillä ei ole mitään väliä. Että menee hangessa, niin ei enää kilometrejä paljon tule. Jos menee asfaltilla, niin tulee vähän enemmän. Ja kyllähän tästä tuohon lumet sullaan, niin alkaa niinku kummasti kevennee tää touhu. Joo, nyt täytyy vähän katsoa karttaa, kun en tiedä kyllä missä ollaan. Alright. Ehkä. Hyvää huomenta. Sunnuntai-aamu. Ollaan lähdössä laskettelemaan. Minä olen siis joskus yläasteikäisenä käynyt muutaman kerran laskea ja Sampo opetti mut viime vuonna laskettelemaan. Mä tykkäsin sit ihan tosi paljon. Me käytiin paljon tuossa Lähesmäessä ja sitten me otettiin 1 viikonloppu himoksen laskettelemassa. Vähän jännittää, osaanko me lasketella ennen. Tässä on Sampo, hanskat. Tässä on ehkä minun lasit. Mitä me tarvii muuta kuin nää? Munkamat. Miss sun? Noin vai? Ne, sitten lasit. Mutta kataan autoa nyt. Okei. Joo, let's go. Minua rupesi yhtäkkiä jännittämään. En tiedä, osaanko me niinku mitään. Osaanko me mennä edes tuohon hissiin. Täällä on hirveä sumu ja enemmän ihmisiä. Minun pelottaa osaanko me edes jarruttaa. No niin, Jonna, tee temppu, mä kuvaan sua. Ja hei, kuunnelkaa tätä. Juliana Trail on Slovenian Alppien ympäri kiertävä noin 270 kilsan pituinen pitkän matkan vaellusreitti, joka kulkee laaksojen, jokien ja vuoristokylien kautta ilman varsinaisia huiputuksia. Se on suunniteltu kuljettamaan vaeltajat Triglavin kansallispuiston ja Julian Alppien maisemin helpommin kuljettavia polkuja pitkin. 270 kilsaa riippuen lähteestä, tässä on 267-270. Kokonaisnousu noin 10 tonni, 16 pääetappia, yleensä 18-20 kilsaa per päivä, mutta koska meillä oli muutamia niitä, missä me tuplattiin niitä, niin siltä tulee vähän pitempiä päiviä. Sopii hyvin myös niille, jotka ei halua kantaa telttaa. Reitin varrella on majoitusta lähes jokaisessa etapissa. Mitä maisemia luvassa? Socha ja Savajokien kirkkaat turkoosit vedet, Bohinjin ja Bledin alueet, Triglavin kansallispuiston laaksot, pienet alppikylät ja hiljaiset metsäosuudet. Sampo, tämä voisi sopia sinulle hyvin. Koska tykkäät pitkistä vaelluksista, reittien suunnittelusta ja vertailemisesta. Juliana Trail on juuri sellainen kokonaisuus, jossa logistiikka, majoitukset ja etappien optimointi on iso osa kokemusta. Jotenka tässähän tätä koetaan nyt, kun ruvetaan suunnittelemaan. Mutta ennen sitä reissua meillä on kaikkea muutakin tässä. Seuraavalla videolla lähdetään nimittäin Lappiin. Joo, ja sinne pitkän ajomatkan aikana onkin mahdollista sitten puida tätä Juliana Trailia taas enemmän ja enemmän. Ja siellähän meidän on tarkoitus esimerkiksi lasketella, minkä senkin opettelin muuten by the way viime vuonna, jotenka mielenkiintoisia käänteitä taas luvassa. Osaanko me enää edes lasketella? Tuskin.
Mutta ensi videolla lähdetään Lappiin. Tulkaa seuraa sitä reissua. Joo. Ja siis miksi me päädyttiin tuohon Juliana Treeniin? Oota mun nahka irtoa naamasta.